Näin mä muistan, että vesiä ohjattiin tuonne samaan lattiakaivoon jo silloin, kun mä aloitin koulun tässä Aarnivalkeella. Äsken kyllä järkytyin, kun tajusin, että siitähän tulee pirun vielä kohta 30 vuotta, kun näin tapahtui. Tää on tietysti sillai ainutlaatuinen paikka mulle. Täällä myöskin sitten aloitettiin 9-vuotiaana venäjän kielen, pitkän kielen opiskelu. Meillä oli semmoinen hullu luokka, että puolet 24 otti pitkän venäjän siitä kolmannelta ala-asteluokalta lähtien. Ja sillä on tietysti ollut aika iso vaikutus sit siihen, että mihin myöhemmin on päätynyt. Aikamme tässä koulupihalla leikittyämme, niin sitten mä olin tuolla yläkoululla ja lukiolla. Ja tuossa Tapiolan lukiossa sitten kyllä tapahtui paljon varmasti, mikä on ratkaissut mun elämää siitä eteenpäin. Siellä tuli lähdetty oppilaskuntatoimintaa ja siellä tuli se porukka, jonka kanssa sitten alettiin tehdä vähän luonnonsuojelua ja sitä kautta myös käytännössä Tapiolan lukion piirissä, niin päädyin sitten nuorisovaltuustoon ja sieltä itse asiassa on edelleen kyllä monet mun läheisimmät kaverit, jotka tänäkin päivänä on, niin tuolta lukiotaipaleelta tarttunut matkaan. Että nämä on silkkinytyalueet muutenkin semmoisia sydänalueita. Mulle joskus on lehtijutussakin sanonut, että fiilis on semmoinen, että sit kun kaikki on tehty, niin menen tähän silkkinytylle makaamaan ja maailma on valmis. Ehkä sitä päivää ei nähdä. Nyt ollaan täällä Laajalahden lintualueella, josta itse asiassa alkoi mun yhteiskunnallinen vaikuttaminen monessa mielessä. Tuossa lukioaikana oli semmoinen uhka, että noi Elfvikin kalliot ja toi Laajarannan suojametsä tuonne Kehä Ykköselle päin, niin oltais rakennettu. Ja ruvettiin keräämään sitten 4000 nimeä, saatiin muutaman lukioporukan kanssa kasaan ja tuotiin päättäjiä ja katsoa tätä. Ja oli voimannuttava kokemus, että kaavoitusta muutettiin ja tää säilyi tää Laajalahti sillä kerralla meidän espoolaisten virkistyspaikkana ja lintujen pesimäpaikkana, joita tässä kuukauden päästä vaalien jälkeen täällä runsaasti jälleen on, kunhan noin jäät tuosta sulaa. Ja se oli semmoinen voimannuttava kokemus, joka kyllä vaikutti siihen, että tuli sitten pyrittyä nuorisovaltuustoon ja myöhemmin Espoon kaupunginvaltuustoon. Ja ehkä sillä tiellä ollaan myöskin nyt sitten eduskuntaan pyrkimässä. Niin, abisyksynä sitten 97 tulin ensimmäistä kertaa vaaleissa oltua ja valittiin nuorisovaltuustoa Espoossa ja sen ensimmäiseksi puheenjohtajaksi. Siinä sitten pari vuotta kyllä erittäin vauhdikkaasti koitettiin avittaa nuorten asioita Espoossa. Yhtenä hyvin konkreettisena esimerkkinä tämä Matinkylän skeittiparkki, joka siinä aikana järjestettiin tänne. Pidettiin semmoinen 100 000 euron ideakilpailu ja sen voitti Matinkylän skeittarit ja saatiin tämän tyyppinen alue pystyyn. Tänä vuonnahan mulla ei oikeastaan ole mahdollisuuttakaan päästä tonne sisään, koska se menee remonttiin koko vaalikaudeksi. 2004-2006 mä jo oikeastaan olin siellä, silloin istuttiin Stubbin avustajana siinä paikassa. Niin, sitten kun valmistuin taloustieteestä, niin pyrin ja pääsin sitten Sampo Pankin Venäjä-hankkeeseen ja silloin itse asiassa istuttiin tuossa Unionin kadulla tuon korttelin takana samoin pääkonttorissa se puoli vuotta ennen kuin sitten olin 3 vuotta Pietarissa, mistä nyt itse asiassa tänään taas tulin matkalta. Sitten sen jälkeen kun halusin sieltä Suomeen, niin on toiminut sitten East Officessa Venäjä-ekonomistina, joka itse asiassa nykyään on myöskin tässä takana olevassa talossa, koska East Officen jälkeen oltuani ensin elinkeinoministerin erityisavustajana tuossa työ- ja elinkeinoministeriössä tuolla presidentinlinnan takana, niin sitten olen työskennellyt viimeiset vuodet tässä talossa Elinkeinoelämän keskusliiton Venäjästä uudistumisesta vaikuttamista vastaavana johtajana. Ja siinä hommassa myöskin sitten on koonnut Venäjä-toimijat East Officen suomalais-venäisen kauppakamarin ja EK:n tänne samoihin tiloihin, jolloin ympyrä on näin niin kuin fyysisestikin sulkeutunut. Myös sillä tavalla, että se työpaikka ruokala, missä mä ensimmäistä kertaa opiskeluaikojen jälkeen olin Sampo Pankilla tuossa Unionin kadulla, niin on nykyäänkin lähin ruokala, missä EK:sta käsin töissä käy. Ja täytyy sanoa, että tämä on tähän päivään ihan hyvä sattuma, että tässä on myöskin tämä Greenpeacein laiva tänään telakassa, koska kaikki, jotka mut pidemmältä ajalta tuntee, niin voi sanoa, että oikeastaan mun koko elämä on ollut pitkälti sitä, että mä oon halunnut löytää niin kuin synteesin Greenpeacelaisen ajattelun ja toisaalta tämän Etelärannan ajattelun välille. Mä uskon, että
meidän toisaalta kannattaa rakentaa hyvinvointia, markkinataloutta ja toisaalta meidän pitää kantaa ehdottomasti ympäristövastuu meidän lapsille niin ilmastosta, meristä kuin maistakin. Ja mä oon vakuuttunut, että fiksuin keinoin se on tehtävissä ja se on yksi keskeinen syy, miksi mä oon tänä keväänä laittanut itteni likoon. Kiitos.